Joo, tuli mieleen näistä kestokasseista, yksi semmoinen näistä isokokoisista kestokasseista nimenomaan. Semmonen, että ne on kyllä helppokäyttöisiä, kun kuskaa puuta. Siis puitten kuskauksessa ne on kyllä ihan semmosia hyviä. Vaan nyt yksi käsi, niin on kyllä tuolla tää oikeutta. Tänne mahtuu ensinnäkin paljon tonne, noin tuohon sisälle. Tonne. Tämmönen vanha S-Marketin kestokassi. Ja se nyt ei mitenkään sillä erityinen sinänsä ehkä vaikuta olevan, mutta tää näin. Tarkensi. Joo, niin toi tuossa niin on solmittu tuolla niin tuollaisella merimiessolmulla yhteen. Ja ne kyllä pysyy yleensä tolleen kiinni aika helpolla, mitä olen todennut. Vaikka olisi ihan puutakin tuossa kuormattuna tonne noin, koska tässä on se jo justiinsa se, että miksi nämä pysyy kiinni eikä aukee sillä lailla omin luvin, niin se on niin kuin ihan siinä, että kuten näkyy, niin tämä on tämä näiden lenksujen tämä materiaali tästä, no tämmöistä näin tästä kaataheita. Eli pysyy siinä niin kuin hyvin kiinni, koska kun on karheeta materiaalia, tää lenksu itsessään, niin ei luista. Tossakin on tommosia samankokoisia. Tuossakin on toinen tai vielä rusettiomaisesti laittu. Ja ne nyt vähän tahtoo silleen tulla. Mutta eipä se nyt itse häiritse. Tossakin on kanssa. Toisessa mansikka kuviointi. Toisessa tommonen näyttäisi olevan kirsikka kuviointi. S-Marketin kassi. Siinä on sitten neljäs tämmönen mustikkateemainen kassi. Ja kyllähän näillä niinku tää onnistuu helpolla tää puitten rahtaus. Jos ei tää semmonen vähän leukompi keli, niin ei oo semmoista, että tarvitsisi tuo pakkasessa talossa niin sillä, että sormet jäätyy. Niin ja tästä tääkin on kaas semmonen puunkantoteline. Jollekulle tää saattaisi olla semmonen aika tuttu niin kuin näkyy. Että tuommoista. Tuo taustaa tosiaan ikivanhoja palapelejä. Joskus ysäriltä jäänyt tonne. Kyllähän tuossakin noita puita tietysti voi kuskata tuommoisella, mutta ne siitä helpommin sitten sataa noi jotkut puuhalot niin pukolta. Mutta tämmöstä ei tässä sen kummempaa. Toi puu tosta tuo, niin saa jää tohon nyt sitten ja noin sitten tosta. Täytyy vaan ottaa tuolta jotkut, tuo muuten ulkona tosta lumipyryäkin. Täytyy ottaa tuolta jotkut tommoset kääryt tosta
Tossa onkin onneksi kyllä lähettyvillä sentään. Meinaa kun näissä on aikamoinen paino sitten kun näitä kanniskelee, niin siitä syystä ne käyvät.